Hyvää iltaa ja tervetuloa tänne Levyraadin parissa. Ja seuraava kappaletta. Lasu antaa sieltä pisteen, kun sulla siellä paperit ylhäällä. Paljonko sä antaisit pisteitä tänne Levyraadin parissa? Onko siellä kellekään siellä paperia ylhäällä ja että lasu antaa 10 pistettä. Eikö sä hyväksy tätä Levyraadin parissa? Seuraava kappale. No, paljonko sinä anna pistettä? Pidikö sä tästä kappaleesta hyvää? Pidin. Jaa, pidetäänpä pieni tauko. Ja seuraava laulaja on, kuka se mahtaa siellä olla? Ja paljonko lasu antaa pistettä? Kyllä mä siitä pidin, mutta niin, kyllä mä 10 annan. Ja siellä lasu antoi aina ainakin 10 pistettä. Hyvä, tämä Levyraadio on hyvä. Suomen Yleisradio, täällä Salpaus Selkä. Suomalaisen on kovia hiihtäjiä. Juha Mieto äsken lähti hiihtäjiä sauvoin. Ja siellä tulee aivan jännittävä kisat, tästä tulee. Yleisö kohahtaa, suomalaiset on kovia hiihtäjiä. Juha Mieto äsken lähti. Joo, sillä lailla, joo, kyllä tämä lähetyksiä tämä on sua, joo. Joo, kyllä tämä on sillä lailla, kyllä, joo, sillä olos ja lenkille, sillä lailla, kyllä tämä tälläkin taas, joo, kyllä. Iloisiin kuulemiin, näkemiin, joo. Mä sanon yhden asian. Mä en voisi näistä kommentoista, näistä asioista. Niin kuin sanotaan, monenlaisia tapahtumia on ollut. Ja silloin, kun mä olin ehdokkaana monta vuotta, ja mä olin siellä juhlissakin, mä sanon. Mä sillä tavalla, kun mä silloin, kun mä niitä rauhanneltu asioista pitää puhua, kun mä silloin, kun alkaa, niin kun mä silloin tapahtumia, minun asioista pitää asiasta puhua. Ja paha paikka on mylläkä, siellä tulee jääkiekoottelu, Suomi pelaa paha, ja nyt tulee ensimmäinen maali, on paha mylläkö, ja suomalaiset pelaa kiekkoa, voi siellä tapahtuu jotakin siellä kiekoottelussa, ja suomalaiset pelaa ottelusta kiekkoa, ja sinne menee maali, on paha mylläkä, siellä voi ai, mikä se menee, maali tulee, se tulee maali, oi kauheet. Se takaa se oikea iso kerrota. Aika kun mä siellä kosin sitä. Mä muistan, mä oon Zonnari, se on hyvää iltaa täällä tuolla. Mä tässä asioita monenlaisia kovakokseita. Iso kerrota, kun mä oon sitä tehnyt monta sitä. Zonnari täällä siirtää kanssa sitä etäläisä visin poltella. Mä en mä viitsi polttaa, kun mä viitsin se alkaa sitä aikaa. Aika sitä aikamman asiat on monenlaisia tapahtumassa, että aika sitä, kun silloin kun mä olin siellä eruskunnassa, niin siellä tapahtui aika mitään vai sitä, kun se oikein miten. Hei pojat, mä oon Jousiammunnassa. Jousiammassa tuli mestaruus, niinhän soi, ja keihää heitossa. Näin on asia. Pidetäänkö tauko?